jaetaan ne yhtiöt 5 eri koriin. Ja tuolla ykköskorissa löytyy Fortumia, Lassila Tikanojaa, Nokian Renkaita Oriolaa, Sampoa ja Tikkurilaa. Ja nämä on semmoisia ehkä niin kuin laatusijoittajan unelmakohteita. Ne on kaikki huippulaadukkaita, osinko kasvaa pitkällä aikavälillä, pääoman tuotto on korkea, yhtiöt on vähävelkaisia, tulos on melko vakaa. Joku voi tietysti kysyä, no mitäs Fortumi tuolla tekee, eikö sen pääoman tuotto on tällä hetkellä aika heikko. Pitää vielä mainita se, että nämä pääoman tuotot kuvaa niin sanottuja normalisoituja pääoman tuottoja. Jos yksittäinen vuosi on ollut heikompi, on pidemmän aikavälin keskiarvoja. Ja kun Fortum saa sen kassansa investoitua, niin pitkällä aikavälillä kuuluu tuonne laatuyhtiökategoriaan ainakin meidän mielestä. No, jos näistä sitten pitäisi ne huippulaadukkaat nostaa vielä esiin, ikään kuin laadukkaimmista laadukkaimmat, niin kyllä mä sanon, että siellä on tuo Nokia Renkaat ja Sampo. Sammola sen laadun tekee nimenomaan johto. Nallesta nyt ei tarvitse enää erikseen mainita, kaikki tietää mitä temppuja hän on tehnyt. Ja tietysti Nokia Renkaat, brändi, Venäjä-potentiaali, ne kilpailuedut, mitä siellä Venäjällä on, jakeluverkosto, tämmöinen niin sanottu kumulatiivinen kokemus, kilpailut on vaikea lähteä markkinalle, missä Nokia Renkaat on vuosikymmeniä tehnyt hyvää tulosta. No sitten tämä kakkoskategoria. Eli siellä on ikään kuin kahden tyyppisiä yhtiöitä. Siellä on semmoisia yhtiöitä, missä osinkon laatu on hyvä, mutta osinko tuotto on kohtuullinen. Ja se on tasavertainen kategoria sitten tuon toisen kakkosen kanssa, missä osinko tuotto on hyvä, mutta osinkon laatu on vain keskinkertainen. Eli kompensoi ikään kuin toisensa. Ja voisi ajatella silleen, että arvosijoittaja on enemmän kiinnostunut noista ylemmän kakkoslaatikon yhtiöistä, kuten Elisasta, koska se on edullinen. Ei niin laadukas. Ja sitten toinen laatusijoittaja on kiinnostunut tietysti koneesta, Olvista ja Ponssesta, mitkä tähän toiseen kakkoslaatikkoon menee. Ja voisi ajatella silleen, että se laatusijoittaja ei kumminkaan osta tässä, koska se osinkotuotto on liian alhainen, eli pörssikurssi on liian korkea. Se odottaa kärsivällisesti, kun kurssi tippuu, vaikka jonkun väliaikaisen romahduksen seurauksena, ja se yhtiö nyt vaikka kone nousee tuonne hyvään kategorioon laadultaan, niin silloin laatusijoittaja iskee kiinni. Ja pitää uskaltaa ostaa tosi aggressiivisesti siinä kohtaa, kun se kurssi on edullinen. No, sitten tietysti täällä on näitä kolmoskorin yhtiöitä seuraavaksi. Huomaatte taas, ne menee tässä niin kuin 15 läpi. Kaikki on yhtä hyviä siinä mielessä sijoituskohteena, koska täällä korissa hyvä osingon laatu, mutta kurssi on korkea, koska osinkotuotto on heikko. Ja tuolla ylhäällä kolmosessa se osinkotuotto on hyvä, mutta yhtiöt on meidän kielenkäytössä roskayhtiöitä. Se laatu on todella huono.